Noniin, tule. Anna. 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 Kiitos, hieno poika. Hyvä. Niin, anna. Ei kun täältä. Hyvä, hieno poika. Noniin. Anna. Ei kun täältä. Oho, anna. Noi, hieno poika. Täällä on vielä. Oi, kun en saanut kiinni. Anna. Ei, kun täältä. Noi, hyvä. Ja vielä, anna. Täällä on vielä. Hyvä. Noniin, sitten vielä tosta. Ei, kun anna kunnolla käteen. Noniin, anna. Noi, hienosti. Hyvä. Mulla ei kato nyt oikein kädet riitä. Sitten siinä olisi vielä kuule pari sukkaa. Häh? Tuolla, katso. Sieltä. Molemmat tuli kerralla. Hieno poika. Hyvä. Saat parit naput. Hyvä. Kuka on hieno poika? Kuka on hieno poika? Rane on hieno poika. On Rane hieno poika. Kiitos. Olit isoksi avuksi.